Katsoja kertoi mulle, että hänellä oli ongelmia olohuoneensa kanssa. Ja pakko sanoa, että tää oli kyllä vaikea. Jokaisen seinän keskellä on aukko. Yksi eteiseen, yksi ulos, yksi käytävään ja yhdellä sivulla on ikkuna. Hän on itse kokeillut lähes kaikkea eikä ole vieläkään mihinkään tyytyväinen. Hän kertoi harkinneensa olohuoneen ja käytävän väliseinän purkamista, mutta ei tiennyt auttaisiko se. Aloitetaan me siitä, sillä se antaa lisää vapauksia kalustamiseen. Eteisen oviaukko on myös liian suuri, joten pienennetään sitä, jolloin saamme yhden pitkän kiinteän seinän. Hänen kulmasohvansa saa mennä mahdollisimman kauas eteisestä ja ulko-ovesta. Sohvan taakse tuodaan pitkä jykevä lipasto, joka rauhoittaa nurkkausta ja rajaa samalla olohuonetta. Olohuone on heille pääosin elokuvien katseluun, joten sitä varten löytyy suuri telkkari. Seinän pidennyksen jälkeen se mahtuu sohvaan vastapäätä hyvin. Lopuksi asetetaan hänen vitriinihyllynsä huoneen päätyyn, josta toisen eteen tehdään lukunurkkaus ja toisen viereen jää tilaa kasveille. Tässäkin suunnitelmassa ideana on luoda matoilla ja kalustamisella eri toiminnoille omat alueet, jolloin niiden kulkureitit jää selkeästi niiden väliin, eikä ne häiritse toimintoja.